satutko muistaa mun vuoden takaiset videot villivihanneksista? Erittäin hyvää kevätiltaa, puutarhureiden vihaama. Ne oli vähän karkeita. Ongelma oli, että vaikka mä tykkään levittää villivihannesten ilosanomaa, niin mä en ihan rehellisesti tiedä niistä kovin paljon. Muuta kuin, että jotkut maistuu ihan hyvälle. Siitä mä sainkin idean, jota varten ei tarvita erityisosaamista. Tätä varten tarvitaan vaan makuaisti. Mä halusin testata, että onnistuuko aterian teko tähän aikaan vuodesta, vaan menemällä pihalle ja keräämällä tarvittavat ainekset lautaselle. Toukokuu on paras aika vuodesta tähän hommaan, koska kaikki on vielä niin ihanan räikasta ja tuoretta. Pienet maasta puskevat kasvit on täynnä ravinteita, mutta ne ei ole vielä ehtinyt muuttua sitkeiksi ja kitkeriksi. Hyttysetkään ei vielä kiusaa keräilijää. Mä tosiaan halusin pitää asiat yksinkertaisena ja päätin valita 2 tosi helppoa villivihannesta, maitohorsma ja vuohenputki. Molemmat on tosi helppo tunnistaa, ei vaadi suurempaa preppailua ja ne on helppo heittää vaan lautaselle ruoan kylkeen. Ihan nopea disclaimer tästä asiasta. Sama juttu kuin sienten kanssa, niin älä poimi syötäväksi semmosia kasveja, joita sä et varmasti tunnista. Ei myöskään kannata poimia kasveja mahdollisesti saastuneesta maasta, esimerkiksi autoteiden varrelta. Kannattaa myös jättää koiran talutusihnan mittainen väli kävelyteiden varrella. Arvaat varmaan miksi. Mihinkään ylenpalttiseen puhtauteen ei kuitenkaan tarvitse pyrkiä, sillä tuolta luonnosta peräisin olevat bakteerit on pääsääntöisesti turvallisia ja jopa toivottuja, ja tämän kuulit nyt ihan lääkärin suusta. Jos kovin kammoksuu jonkun ötökän syömistä vahingossa, niin voihan näitä huuhdella ihan hanavedellä. Mä haluan villivihannekset kuitenkin ehdottomasti bakteereineen päivineen, joten heitin ne vaan suoraan lautaselle. Tähän kylkeen paistoin muutaman kanafileen, päälle vähän oliiviöljyä, balsamikoa ja ripaussuolaa. Ja voilaa! Yksinkertainen villivihannesateria yksinkertaiselle miehelle. Mä en ole todellakaan mikään vuosisadan uskomattomin kokki, mutta ehkä ihan hyväkin, että tämä koko prosessi on näiden villivihannesten keräilyä myöten mahdollisimman simppeli. Ensisijainen tarkoitus on kuitenkin madaltaa kynnystä muillekin näihin kokeiluihin. Aloitetaan. Pienenä ennakkotietona, mä oon siis aikaisemmin kyllä syönyt sekä vuohenputkea että maitohorsmaa, mutta katsotaan. Mä en ole koskaan tämmöistä ateriaa näistä tehnyt, enkä oikeastaan niitä millään maustanutkaan, eli jo riittää tyhjä jauhanta, siirrytään tähän pääateriaan. Mä oon aikaisemmin tehnyt vastaavaa ateriaa laittamalla kanan kanssa esimerkiksi spinaattia tai jotain muuta semmoista vihreätä. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä vuohenputki, tämä ei ole yhtään hassumpaa. Tämä menee tässä ihan, tässä on aika tämmöinen, pinaatti verrattuna tämmöinen karkeampi tämä tekstuuri. Ehkä vähän semmoinen niin pippurinen maku tässä vuohenputkessa. Ja tämä menee tosi kivasti yhdistelmänä. Tämä balsamiko ja oliiviöljy ja pieni ripaus suolaa, niin ne kyllä verrattuna siihen, että ohi menne vaan tuolta pihalta poimii suuhunsa, niin eri lailla tuo kyllä tätä makua esiin. Aika jännä, jos mun pitäisi tätä, ihan puhtaasti tätä vuohenputken makua jollain kuvailla, niin se maistuu vähän porkkanalta. Mä kokeilen seuraavaksi sitten näitä maitohorsman pieniä alkuja. Siinä on tullut yksi pieni lehtikin mukaan, autenttinen kokemus. Mutta mä otin tähän testin vuoksi myös eri kasvuvaiheessa olevia maitohorsman taimia. Niin, koista taas. Tästä tulee ehkä semmoinen tuttu, rouskahtava suutuntuma. Tämä on tietyllä lailla vähän niin kuin makeampi kuin tuo vuohenputki. Molemmissa näissä on semmoinen earthy, mä en oikein tiedä mikä on suomeksi hyvä sana, mutta semmoinen vähän semmoinen niin kuin maan kaltainen maku. Ja se ei ole niin kuin yhtään huono asia. Se ehkä
semmonen villivivahde tässä maistuu just sen takia. Se on ehkä se ajatuskin, että tällaiset meidän viljelykäyttöön jalostetut vihannekset ja muut, niin niissä on tietysti paljon enemmän sokeria, paljon enemmän tällaisia hyvänmakuisia asioita, joita näissä villivihanneksissa, kun niitä ei ole jalostettu ihmisen maan mukaan, niin niissä ei ole. Ja niissä tulee ehkä semmoinen, voisiko sanoa jotenkin alkuperäisempi maku enemmän sieltä esiin. Toimii. No kumpaako mä nyt sitten laittaisin mieluummin lautaselle, jos näistä kahdesta pitäisi vaikka valita. Mun kohdalla tämä maitohorsma vie voiton. Mä tykkään tästä maitohorsman tuntumasta, suutuntumasta enemmän. Se on tämmönen just rouskahtaminen, vähän niin kuin parsa sama, mutta siinä on mun suuhun ainakin semmoista hernemäistä makua vähän mukana. Mutta erityisesti tämän maitohorsman tekstuurin vuoksi, niin se on mun suosikki. Oikeanlaisella salaatin kastikkeella tai muulla valmistustavalla mä uskon, että tästä vuohenputkesta saisi tosi paljon irti myöskin. Tämä mun valmistustapa niin kuin oli tarkoituskin, niin hyvin simppeli ja semmoinen helposti lähestyttyä, että jos haluaa kokeilla, niin sen kun laittaa nämä lautaselle ja katsoo, miltä nämä omassa suussa maistuu. Ja parhaimmillaan tietysti, jos oikeasti osaa tehdä näiden villivihannesten kanssa jotain, niin tehdä sekoitus näistä ja laittaa sinne mukaan vähän kaikkea muutakin kuin vaan nämä, mitä mä oon tässä maininnut tai kokeillut. Ja mä ajattelisin, että itse asiassa pieni hetki. Mulla oli tonne yrttispiraaliin itsestään levinnyt suolaheinää. Ja sen maku on siis miellyttävä, mutta sitten ehkä ihan niin kuin yksistään suolaheinä ei ole ehkä niin kuin paras, mutta tämmöisessä, kun sitä sekoittaa tänne muiden sekaan, niin se voisi itse asiassa jopa toimia. Saat nyt tällaisen bonuskokeilun tähän kaupan päälle. Nyt tuli extemporeina tämä suolaheinän lisäys. Katsotaan, muuttuuko tunnelma. Ai että. Siitä tulee kiva lisä tähän. Näin toukokuussa, tällä alkukesästä, loppukeväästä. Eihän tätä parempaa tapaa ole viettää päivänsä. Kerää pihalta jopa ihan tuosta kukkapenkkien seurasta, niin omat villivihannekset, jotka vuohenputki ja maitohorsma yleensä ei kenelläkään aiheuta suuria suruja, jos niitä sieltä poimii päinvastoin. Monet niitä nimittää rikkaruohoiksi, ja varsinkin tuo vuohenputkihan nyt on aika kova leviämään. Ja saa tuosta ihan vierestä, heittää siihen kanan kylkeen, siirtyy tänne pihalle syömään ja en mä tiedä kuinka kameralle kuuluu, mutta linnut täällä lauleskelee ympärillä ja tämä on ehkä semmosena kevätkokemuksena 10/10. Mä olisin kyllä ehkä voinut valita tämän mun asun eri tavalla. Monelle miehelle on varmaan näistä kesäjuhlista tuttu, että tämä puku ei ole mikään kauhean semmoinen hengittävä. Ja tässä suorassa auringonpaisteessa alkaa olla motivaatiota syödä tätä materiaa aika nopeasti, koska tähän paistuu. Mutta minä jatkan tässä syömistä. Kiva, kun olit seurana. No niin, sä sait nyt muutaman minuutin seurata mun syömistä. Mikäs sen parempaa? Onko sulla muuten jotain vastaavia kokeiluja? Mitä villivihanneksia sä ehdottaisit jatkoon kokeiluun? Ja onko sulla muuten jotain luottoreseptiä? Kerro se kommenteissa. Mä tein tosiaan viime vuonna muutaman videon näistä villivihanneksista, ja vaikka ne vähän karkeita onkin, niin
kannattaa käydä kattoo, miten mä teen mustaherukan lehdistä Louhisaaren juomaa. Se on nimittäin todella raikas kesäjuoma. Mulla on lähiaikoina tulossa vielä paljon videoita, joten pistä kanava tilaukseen ja kilauta kellonkuvaa. Nähdään taas pian.